No niin, peli päättynyt ja kiisemätä vaikka miten päin tätä tilastoa lukkee, niin myös Tampere oli tänä aikana aika reippaasti eellä ja varsinkin toisella jaksolla, kun lyönti alkoi käymään, niin siinä tuli sitten kuville lyönneille ja pikkuri huonolla ulkosuorituksella, mutta kuitenkin reippaalaiset lukemat siinä. Mika, oliko tämä teiltä odotettu peli? Ja lopputulos varmasti odotettu, mutta oliko pelin taso sitä mitä oli? No ei. Totta kai voittoa lähdettiin hakeen hävinneenäkin lähdetty monta kertaa, että voittoa lähdettiin hakeen ja tietysti tuo ulkopelin 6-3 tilannetta vastustajalle ja tuossa sitten yksi juoksu, niin se oli tietysti se mitä lähdettiin hakemaan, että pysytään siinä niinku petraamaan ja siinä olemaan niinku hyviä tänään, että se on tietysti se tuo lyöntipeli on semmoinen sitten, että kun se lähtee ja tapahtuu, niin silleen sitten tärkeämpää on se semmoinen jatkuvuus ja niinku se tilanteiden tekeminen ja niinku koko ajan tapahtuu ja ollaan niinku kartalla, niin se on niinku tärkeämpää kuin se, että onko siellä sitten toki oli hyviä lyöntejä joukossakin, että lämmittää sekin, että se on aina se vaan vapauttaa, kun päästään pikkuisen johtoon, niin siinä vähän tulee lyöntipeli niinku aukeaa, niin kuin sanoin. Että. Mutta joo, ihan totta kai tyytyväinen 3 pisteeseen. Erno, vastaavasti ei varmaan ollut ihan odotusten mukainen peli. No ei todellakaan ollut, että kyllä toki tiedettiin, että Manse on ennakkokaavailussa oli niin kuin yksi niistä 3 kovasta, ja mutta kyllä usko oli niin kuin kova ennen tätä peliä, että haastamaan lähdetään. Ja tuo ensimmäinen jakso nyt jäi sillä lailla harmittaa, että annettiin vähän räpylä sitä ne pinnat mitä sai, että ei tarvinnut niin kuin Mansen sillä lailla esittää mitään erikoista. Ja sitten vastaavasti sisäpelissä niin en tiedä mihin oli ajatukset jäänyt, mutta ei tehty yhtään niitä asioita mitä sovittiin. Niin lopputulos oli tuo sitten tietysti, kun saivat peli auki heti siihen toiseen jaksoon, niin sen jälkeen odoteltiin, että saadaan peli päättymään ja ehditään vielä huomiseksi Siilinjärvelle ajoissa. Niin ei sinne, ei jää hämärehtimään tätä kuitenkaan. Jarkko, 1+7 ja 2 tuotua ja 9 kärkkäriä. Mikä kommentti, oliko se lyönnit semmoisia, kun suunnittelit vaan? No ei vielä. Vapaan kanssa on vähän ongelmia, mutta ihan hyvä, että sulla on jotakin onnistumisia kuitenkin. Vähän alkuun tuntuu, että se on sellainen vähän koko porukaltakin se eka jaksolla laiskalyöntiharjoitus, mutta toisella jaksolla se nyt aukesi heti ekas vuorossa. Että kyllä tuli vähän paremmilla ja vähän huonommillakin juoksulla sitten löytyi. Joo. Jani, syöksykoppeja lukematon määrä ja sisäpeli ok, nippa nappa, mutta lopputulos ei varmaan, sen mä tiedän aina. Joo, ei se ei ollut, ei kattunut hirveästi ole kommentoitavaa. Eka jakso, tosiaan vähän, oli kai siinä joku ihan ok kotiutus, mutta ne täräpylästä niitä kun olisi annettu, niin jos se pysyy edes tiukkana, vähän ei sitten hirveän tiukkana tämä toimi pysyy, niin mehän saatiin puolustaa 3 koko ajan, ja pallo huilas sieltä sun täältä. Ja se ihan nappisuoritus ollut meiltä. Mikä on Mansella seuraava peli? Huomenna Kempeleillä. Niin teillä on kierroksessa. Teillä on 2 säätöpeliä. Mitä? 2 peliä. Joo, kyllä. Kuula menee Siilinjärvelle, että Kuulalla on se kova 3 rulien sitä saa Siilinjärvi huomenna ja sitten Kempele keskellä. Joo, näin on. Että niistä jos mennään jotakin saahan, niin pelin tason pitää ilman muuta nousta huimasti, mutta kyllä mä haluan uskoa, että ei tuo nyt ollut sitä, mitä me niinku tuolla lähelläkään sitä normaalitasoa, mitä me tänään esitettiin. Eli tuo oli pois tämä Sibari, tämä Rantala. Onko mikä ennustetta? No siellä on vähän pitkittynyttä sairastumista, niin ei ole nyt vielä käytössä, että katsotaan sitten millä aikataululla. Tuomareiden osa kahteli vähän muutaman kerran
altakulma ja miten muuten oma. Oma näkemys. Ei siinä mitään. Peruspeli. Hän jäi se 11 juoksukismittään. Joo, joskus näitä on. Joskus näitä on. Jopa yksi nolla Atlantassa. No. Ehkä ei ratkaise peliä. Ehkä ei. Onko kysyttävää kellään paikalla oli just? Jos ei, niin mä onnittelen Maxia ja hyvää pelimatkaa ja onnea huomiseen.